Kuule tikku, jaksan vielä vähän. Tää oli kauhea korkea mäki. Mikä mesta tää on? Mihin me ollaan tultu? No, se yksi jämä siellä olympialaisissa sanoi, että jos me mennään tää mäki ylös ja käydään tsiikaa täällä, niin voi löytyä jotain, joka voisi olla kova juttu Nikolle ja Noalle. Ai Nikolle ja Noalle? Niille jäpille siellä Jeppiksessä? No joo joo, meidän kavereille. Ahaa, no mennään sitten. Mitä? Mitä se on punainen tossa? En minä tiedä. Mitä sitä vähän? Mikä tässä lukee? Mikä? Bo, FC, bö, en minä tiedä. Otetaanko te mukaan? No, en näe mitä siinä lukee. No ei sinä, kun oot parempi lukema. En minä tiedä, siinä lukee, että se on pyöreä. Se on niinku semmonen sininen ja punainen ja siinä on 4, 1, 2, 3, 4, että en minä tiedä. No otetaanko me se mukaan? No viedään nyt kotiin. Viedään se. Ehkä Niko rikkaisi tuosta. En tiedä. Pihän se menee. No, mikä tuo toinen juttu tuolla? Vai mikä? No tuo oranssi juttu. Ai tuo vai? En mä tiedä. Elääköhän se? Oliko se elävä? Minä en tiedä. On kiskasi se sieltä pois, niin nähdään mikä se on. Onko se raskas? On se vähän tuo Jesa. Ei siinä joku lappu. Joku lappu. Minä näen mitä. Joo. En minä. Otetaanko me tuon mukaan? No, otetaan vaan. Mun mielestä se Noa ruukaa tykätä noista tyyjut. En minä tiedä mitä ne on. Niitä on siellä sängyssä aika monta. No, otetaan sekin mukaan. Mihin mä saan sitä kiinni? Otetaan yhdessä. Otetaan kahdesta. No niin, me jatketaan pojat täällä sitten kamojen mettästystä, mutta ainakin tuo joku punainen juttu, jossa oli 4 tähteä ja luki FC jotain. Ja sitten tuo tyy, niin ne pannaan laukkuun. Me jatketaan matkaa. Moi moi!